Tänään on tosiaan ensimmäinen adventtisunnuntai nyt tänä vuonna ja tämä niin kuin joulukausi ja kohta alkaa joulukuu, mutta tänään tosiaan ensimmäinen adventtisunnuntai. Ja adventtiin kuuluu meidän yhteiskunnassa ja tämmöisissä perinteitä, niin tietysti adventtikalenterit esimerkiksi varsinkin lapsia usein kiinnostaa ja ehkä varmaan aikuisia myös. Sitten ensimmäinen päivä joulukuuta ruvetaan avaamaan niitä myös ja mitä niitä on 24-25 luukkua. Ja siinä on sitten sitä odottamista. Ja lapsilla ehkä näkyy se, että se ajan kulku ei vähän eri tavalla, että aikuiset yleensä vähän enemmän kärsivällisiä ja odottaa pidempiinkin, on tottunut enemmän odottamiseen. Lapsilla se 24 päivää voi tuntua vähän niin kuin ikuisuudelta myös ja odotetaan tietysti lahjoja ja muuta. No tämä on tämmöinen käytäntö ja perinne, mikä on, mä en edes tiedä missä vaiheessa sitä adventtikalenterit tai muut on niin kuin alkanut, mutta ihan hyvä perinne. Ja sanoisin, että näin kristittyinen Raamattu nyt ei puhu adventtikalentereista sinänsä tai muutenkaan määrää edes sitä, että meidän tulisi tähän aikaan vuodesta erityisellä tavalla juhlia Kristuksen syntymää. Mutta se on aihe, jota meidän tulisi ajatella ja kyllä juhlimisen arvoinen aihe. Ja tietyt käytännöt ja tietyt perinteet, kunhan ne eivät sodi Raamattua vastaan ja varsinkin jos ne nousevat tietystä raamatullisista periaatteista ja auttavat meitä arvostamaan ja ymmärtämään tiettyjä asioita, niin ne on hyviä. Ja joulun odottaminen jopa kalenterin muodossa on mun mielestä yksi tämmöinen, ja adventtisunnuntai, 4 adventtisunnuntai, niin siinä on hyvä semmoinen raamatullinen idea, uskon siinä taustalla juuri, että odottaminen, odotamme jotain. Odotamme siis sitä päivää, jona me erityisesti sitten juhlimme Jeesuksen tulemista, ensimmäistä tulemista. Jeesuksen ensimmäistä adventtia, kun hän saapui. Odottaminen. Tämä odottaminen Raamatussa alkoi paljon kauan sitten. Ja oli paljon pidempi odottaminen kuin 24 päivää. Tai edes vuosi, jos odotetaan seuraavaa joulua. Vaan monta vuotta, monta sataa, monta tuhatta vuotta. Koska tämä joulun odottaminen, jos tarkoitan siis joululla sitä, mitä me todella juhlistamme, Jeesuksen syntymää, Messiaan tulo. Koska Messiaan odotuksen alku tapahtui? Koska se alkoi? Mistä pisteestä ruvettiin odottamaan? Mistä pisteestä ruvettiin odottamaan tätä luvattua? Se luvattu, joka tulee. Se Messias, se voideltu, se Kristus. Koska alkoi tämä odottaminen? Tänään me ollaan ensimmäisessä Mooseksen kirjassa 3. luvussa. Ja erityisesti siinä kohdassa, missä sanoisin, että se selkein vastaus, että koska ihmiset aloittivat odottamaan sitä, mitä me nyt nähdään kokonaisuutena, että Messias on tullut, Jeesus on tullut, hänen syntymää, hänen tulemista. Koska se alkoi? Se alkoi Vanhassa testamentissa ja se alkoi erityisesti ensimmäisen Mooseksen kirjan 3. luvussa ja siinä tietyssä lupauksessa, minkä Jumala tässä antaa, joka on osa sitä kirousta, minkä Jumala antaa tälle käärmeelle. Me tulemme siis näkemään tämän Messian odotuksen alku, Kristuksen, sen luvatun odottamisen alku. Mutta ennen kuin päästään siihen erityisesti jakeeseen 15 luvussa 3, niin tulemme katsomaan myös tätä, kuinka synti saa aikaan häpeää. Synti saa aikaa häpeää. Me katsottiin viime kerralla tätä syntiin lankeamuksen se itse, kun se tapahtuu. Mutta tänään jatkamme sitä samaa lukua
ja samaa tilannetta ja mitä tapahtui tämän syntiin lankeamuksen jälkeen, mitä Jumala puhuu Aatamille ja Eevalle, ja tullaan myös jatkamaan sitä tulevina sunnuntaina myös. Mutta haluan lukea tässä taas alkuun ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 3, ja sitten katsomme jakeita 8-15, jossa näemme synnin häpeän ja Messiaan odotuksen alun. Mutta käärme oli kavalin kaikista villieläimistä, jotka Herra Jumala oli tehnyt. Se sanoi naiselle, onko Jumala todella sanonut, älkää syökö mistään puutarhan puusta? Nainen vastasi käärmeelle, kyllä me saamme syödä puutarhan puiden hedelmiä, vain sen puun hedelmästä, joka on keskellä puutarhaa, Jumala on sanonut. Älkää syökö siitä, älkääkä koskeko siihen, ette te kuolisi. Käärme vastasi naiselle, ette te suinkaan kuole, vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jona te syötte siitä, teidän silmänne aukeavat ja teistä tulee Jumalan kaltaisia, niin että te tiedätte hyvän ja pahan. Nainen näki, että puusta oli hyvä syödä ja että sitä oli nautinto katsella ja se oli houkutteleva, koska siitä sai ymmärrystä. Niinpä hän otti siitä hedelmän ja söi ja antoi myös miehelleen, joka oli hänen kanssaan ja mieskin söi. Silloin molempien silmät avautuivat ja he huomasivat olevansa alasti. He sitoivat yhteen viikunapuun lehtiä ja tekivät itselleen vyöverhot. He kuulivat Herran Jumalan äänen hänen käyskennellessään puutarhassa illan viiletessä. Silloin mies ja hänen vaimonsa menivät Herraa Jumalaa piiloon puutarhan puiden sekaan. Mutta Herra Jumala kutsui miestä ja sanoi hänelle, missä sinä olet? Mies vastasi, minä kuulin sinun äänesi puutarhassa ja pelkäsin, sillä minä olen alasti, siksi piilouduin. Herra sanoi, kuka sinulle kertoi, että olet alasti? Oletko syönyt siitä puusta, josta minä kielsin sinua syömästä? Mies vastasi, vaimo, jonka annoit olemaan kanssani, hän antoi minulle siitä puusta ja minä söin. Silloin Herra Jumala sanoi naiselle, mitä oletkaan tehnyt? Nainen vastasi, käärme petti minut ja minä söin. Herra Jumala sanoi käärmeelle, koska tämän teit, sinä olet kirottu kaikkien karjaeläinten ja villieläinten joukossa. Vatsallasi sinun on kuljettava ja tomua syötävä koko elinaikasi. Minä panen vihollisuuden sinun ja naisen välille, ja sinun siemenesi ja hänen siemenensä välille. Hän on murskaava sinun pääsi, ja sinä haavoitat häntä kantapäähän. Naiselle Jumala sanoi, minä teen suuriksi sinun raskautesi vaivat, kivulla sinä synnytät lapsia. Kuitenkin sinä tunnet halua mieheesi ja hän on hallitseva sinua. Miehelle Jumala sanoi, koska kuuntelit vaimoasi ja söit puusta, josta kielsin sinua syömästä, on maa kirottu sinun vuoksesi. Vaivaa nähden saat siitä ruokasi kaikkina elämäsi päivinä. Orjan tappuraa ja ohdaketta se kasvaa sinulle. Sinun on syötävä kedon ruohoja. Otsasi hiessä sinä syöt leipäsi, kunnes tulet jälleen maaksi, sillä siitä sinut on otettu. Tomua sinä olet ja tomuun sinun on palattava. Mies antoi vaimolleen nimen Eeva, sillä hänestä tuli kaikkien ihmisten äiti. Herra Jumala teki Aadamille ja hänen vaimolleen nahkaiset vaatteet. Ja puki heidät niihin. Herra Jumala sanoi, nyt ihmisestä on tullut kuin yksi meistä.
Hän tietää hyvän ja pahan, ettei hän nyt vain ojentaisi kättään, ottaisi ja söisi myös elämänpuusta ja eläisi ikuisesti. Niin Herra Jumala lähetti hänet pois Edenin puutarhasta viljelemään maata, josta hänet oli otettu. Hän karkoitti ihmisen ja asetti Edenin puutarhan itäpuolelle kerubit ja välkkyvän leimuavan miekan vartioimaan elämän puun tietä. No niin, tässä on luku 3, syntiin lankeamus. Ja jatkamme tosiaan nyt tänään jakeesta 8 eteenpäin. Aatam ja Eeva ovat tehneet syntiä Jumalaa vastaan. Itse syntiin lankeamus on nyt tapahtunut. Mutta mitä tapahtuu heti sen jälkeen? Huomaa, he kuulivat, jae 8, he kuulivat Herran Jumalan äänen hänen käyskennellessään puutarhassa illan viiletessä. Tässä on muuten, sitten kun mietitään, että missä vaiheessa tapahtui, missä vaiheessa syntien lankeamus tapahtui. Tiedätte, että Jumala loi kaiken 6 päivässä ja ihmisen ja mukaan lukien jopa enkelit, vaikka niitä erityisesti mainita, mutta taivaat ja maan ja kaikki mitä niissä on, tai kaikki joukkoinen, taivaan joukot, maan joukot, johonka enkelit kuuluisi. Ja kaikki oli hyvää ja Jumala lepäsi 7. päivänä. Ja sitten seuraava asia, mikä meille kerrotaan, on tämä syntiin lankeamus. Me ei siis tiedetä tarkalleen, että paljonko siinä aikaa on ollut välillä. Tiedämme sen, että ei ole esimerkiksi lapsia vielä syntynyt, niin ei nyt sillä niin kuin vuosikaupalla ole luultavasti mennyt aikaa, ainakaan sen valossa. Mutta sitten toinen kanssa, että tapahtuiko tämä heti niin sanotusti 8. päivänä, niin kuin, että heti seuraava, niin en myöskään oikein usko siihen. Vaikuttaa siltä, ja tässä kun että he kuulivat Herran Jumalan äänen hänen käyskennellessään, niin kuin Raamattu kansalle tässä kääntää, käyskennellessään puutarhassa illan viiletessä, niin ihmiset, Raamatun tutkijat, jotka tietää hebreaa paljon paremmin kuin minä, ilmeisesti näkee tässä, minä en tiedä vaan perusteita ja näin osaan saarnojen valmistamiseen jonkun verran sitä käyttää. Mutta näkee tässä sen, että tavalla miten tämä on jopa kirjoitettu, näyttää olemaan vihjeitä siihen, että tässä on kysymys ei vaan siitä, että Jumala ensimmäistä kertaa tulee ja käyskentelee puutarhassa illan viiletessä, vaan enemmänkin, että tässä oli tämmöinen jokin, joka tapahtui niin kuin usein. Luultavasti joka päivä ja rutiininomaisesti oli niin kuin jo tapahtunut, että he osasivat odottaa jopa tätä ja että tätä tapahtui, niin kuin sanoin, rutiininomaisesti. Oliko sitten joka päivä illalla, niin kuin Jumala erityisellä tavalla tuli ja jutteli heidän kanssaan ja oli heidän kanssaan. Mutta ei niinkään, että tämä on välttämättä ensimmäinen kerta. Ja se viittaisi just siihen, että tässä nyt on. Jos joku veikkaus pitäisi, niin itse veikkaisi, että ehkä muutama viikko meni ennen kuin syntiin lankeamus tapahtui. Mutta ei nyt voi varmuudella sanoa. Mutta he siis kuulevat Herran Jumalan äänen. Miltä tämä ääni sitten on? Jumala tässä myöhemmin kysyy kysymykset. Jollain tavalla he tunnisti sen kanssa. Ja tämä taas viittaa siihen, että tiesivät sen. Tietyllä tavalla osasivat odottaa, että nyt on se aika ja nyt Jumala tulee. Hän käy. Millä tavalla Jumala tuli? Tuliko, niin meille ei sitä yksinkertaisesti kerrota, että tuliko hän tietyllä tavalla niin kuin myöhemmin vanhassa testamentissaan niin kuin tulessa tai tuulen niin kuin nämä asiat Israelin kansan tai oliko jopa siinä mielessä ihmismuodossa niin kuin Herran enkeli ilmestyy tai näin. Meille ei vaan sitä kerrota, mutta jollain tavalla hän tuli ja he tunnistivat sen ja he kuulivat sen. Eli se, että he kuulee ja hän tulee, se tässä ei näytä olevan niin uutta. Mutta se, miten he nyt reagoivat tässä, miten he reagoivat tässä tilanteessa, se on se, mikä on tässä uutta. He tunnistavat ja kuulevat, mutta mitä tapahtuu? Silloin mies ja hänen vaimonsa menivät Herraa Jumalaa piiloon puutarhan puiden sekaan. Kun me luetaan tätä, niin tulisi, että kuinka epätoivosta. Siis come on, niin kuin, että kuinka epätoivosta. Jumala on se,
joka on luonut kaiken, niin kuin Adam ja Eeva, ja he jos kukaan tiesi sen. Siis heidät on luotu, he ensimmäiset ihmiset, ja Jumala jutellut, puhuu heille ja näin. Jumala on luoja, hän on luonut sen puutarhan, ei vaan sen puutarhan, vaan jokaiset puut, se kaiken, ja luonut heidät, ja maapallon, ja tähdet, ja kaiken. Jumala on luonut kaiken, ja nyt Jumala tulee, ja he menee piiloon tätä Jumalaa. Kuinka naurettava tilanne, että Aatam ja Eeva menee Jumalaa piiloon. Ja se on hyvä meidän ajatella, että kuinka naurettavaa. Mutta sitten, kun ruvetaan miettimään meidän omaa elämää, ja ajatellaan, että niin, kuinka typerää, kuinka naurettavaa onkaan, kun minä tai sinä tietyllä tasolla tehdään tätä samaa. Vaikka ei ole samassa tilanteessa, mutta ajatellaan jollain tavalla, että minä pystyn pitämään syntini jotenkin Jumalan näkemättä, tai että Jumala ei tiedä, tai Jumala niin kuin ei hallitse, ja tietyllä tavalla pystyn menemään piiloon tai jotenkin salaamaan häneltä jotain. Kuinka naurettavaa, kuinka epätoivoista. Mut silti me niin helposti tehdään. Ja tässä meidän ensimmäiset esi-isät, isovanhemmat, Aatam ja Eeva, ensimmäisen synnin jälkeen. Tässä epätoivossaan, me nähtiin viime kerralla, että kuinka se epätoivo tekee näistä viikunalehdistä vaatteet. Se, kuinka epätoivoinen asia se itsessään on. Ja sitten nyt he menevät Jumalaa piiloon puutarhan puiden sekaan. Kuinka järjetöntä. Mutta tätä synti saa aikaan ihmisessä. Järjettömyyttä, hulluutta ja epätoivoa ja häpeää. Ja ihminen toimii niin kuin täysin irrationaalisesti. Joka on helppo sitten toisen ehkä nähdä ulkopuolisesti, että ei, tämä on ihan järjetöntä, mutta sitten itse siinä tilanteessa synnin sokaisemana ja siinä häpeässä, niin kuinka usein me itse käyttäydymme vastaavalla tavalla. He menevät Jumalaa piiloon puutarhan puiden sekaan. Miten Jumala nyt reagoi? Miten Jumala reagoi? He ovat tehneet synnin häntä kohtaan, he ovat kapinoineet häntä kohtaan. Hän on luonut heidät, kaikki on täydellistä ja hän on varoittanut heitä, että ei tulisi syödä ja nyt he ovat tehneet tätä. Jumala olisi voinut tulla täydessä niin kuin vanhurskaassa pyhässä vihassaan, niin kuin kuluttava tuli ja vaan niin kuin puhdistaa ja heti niin kuin tämä loppui tähän. Nyt tuli niin kuin suora kuolema, tuhotaan nämä kapinalliset. Ja se olisi ollut hyvä ja oikea asia. Jumala olisi voinut tehdä. Heti. Ei mitään kysymyksiä muuta. Te olette kapinoineet ja hän tulee tuhoamaan nyt vihollisensa nämä kapinoijat. Jumala ei niin tee. Jumala ei tee. Miten Jumala tulee? Hän tulee, näyttää olevan tosiaan saman kaavan mukaan. He tunnistavat sen ja he menevät nyt piiloon, kun taas ennen tämä olisi varmaan ollut niin kuin päivän kohokohta, jos aloitetaan. Nyt he ovat menemät piiloon. Ja tässä kanssa se, että me tiedämme, niin kuin on, jos ajatellaan ihmisiä, nytkin on joulu tulossa, on ehkä ihmisiä, joita harvemmin sitten nähdään. Ja voi olla tietysti vaikeita kohtaamisia, mutta voi olla myös sellaista, että odottaa jopa illalla sitä, että joku sukulainen tai tuttu tai läheinen, jota ei pitkään aikaan nähnyt, niin jos on rakas henkilö, niin sitä oikein odottamalla odottakin ja haluaa nähdä tämän henkilön. Ja niin kuin siinä on semmoinen odotus ja ilo ja pitkästä aikaa ehkä tosiaan nähdä. Mutta sitten on tämä toinen, kolikon toinen puoli. Että jos on ehkä jotain ihmisiä, ehkä jopa joulun aikana monella ihmisillä, että nyt on niin kuin pakko nähdä se joku tietty ihminen ja en haluaisi nähdä syystä tai toisesta. Ja usein sitten nämä asiat liittyy kans, on siis paljon muita asioita, mutta yksi asia on se, ja miksi me ei välttämättä haluta toisia ihmisiä nähdä, niin jos me olemme tehneet jotain väärää. Ja tämä ehkä tehnyt jotain ihmistä kohtaan, tai tämä toinen ihminen on meitä vastaan väärin, tai tehnyt yleisesti väärin, ja tämä ihminen tietää siitä, niin sen niin kuin kohtaaminen on vaikeaa ja ei haluta. Ja ihmiset välttelee asioita. On tilanteita, missä tietysti
syystä tai toisesta, niin ihminen vaikka, jonka ennen olisi ollut kiva nähdä, mutta nytten mun oma tuntoa painaa joku asia, mä oon tehnyt jotain väärin, mä en halua nähdä ja se tietää tästä ja se tulee sanomaan mulle jotain asiasta, niin mä välttelen. Mä yritän jotenkin niin kuin, pois tästä tilanteesta, mennä piiloon. Ei halua käsitellä sitä asiaa. Synti usein saa nimenomaan tätä aikaa, ihan alusta asti. Eli tässä se, mikä oli ennen syntien lankemusta, olisi ollut niin kuin, että vau, wow, niin kuin, että meidän luojamme ja hän tuli nyt ja kaikki on täydellistä erityisesti, niin nyt he on peloissaan. Nyt he epätoivoisesti on piilossa näiden puiden seassa. Jumala kärsivällisyydessään, armossaan, mitä hän tekee? Mitä hän tekee? Ja 9. Mutta Herra Jumala kutsui miestä ja sanoi hänelle. Jumala tulee ja hän aloittaa kysymyksellä. Hän aloittaa kysymyksellä, jonka hän, ketä hän kutsuu? Miestä. Aatamia. Eikö ole mielenkiintoinen asia? Miksi hän kysyy miestä? Eikö se ole Eeva, joka ensin söi tästä puusta? Eikö se ole Eeva, joka, niin kuin, kyllä, nainen söi puusta? No, miksi ei Jumala aloita sitä niin? Miksi ei hän, että Eeva, nainen, vaimo, Aatamin vaimo, miksi ei hän aloita? Ei. Hän kutsuu miestä, Aatamia. Hänellä on hänelle kysymys. Missä sinä olet? Ja tämä muistuttaa meitä siitä, mitä mä oon painottanut varmaan tässä nyt monessa saarnassakin peräkkäin, mutta se, että kuinka alusta asti Jumala on luonut, mies on se, joka on vastuussa. Vaikka hän ei tehnyt tätä syntiä ensin, nainen oli se, joka tuli petetyksi ja hän sitten teki tietoisesti tämän synnin, niin hän on vastuussa. Ja nyt kun kysytään, että mitä te teitte, niin häneltä kysytään. Hän on vastuussa, hänet Jumala vaatii tilille tässä tilanteessa, häntä hän kutsuu. Hän kutsuu miestä ja kysyy häneltä, missä sinä olet. Jumala aloittaa kysymyksellä, eikö Jumala tiennyt, missä Aatam ja Eeva on? Onko tosiaan, että Jumalan luoma puutarha ja puut, niin jotenkin niin, että hän ei nyt vaan näe niiden puiden läpi ja siellä ne on jossain piilossa ja minä en tiedä ja tarvin vähän lisää tietoa, että missä te nyt olette. Että Jumala on vähän niin kuin avuton tässä tilanteessa. No ei tietenkään, ei tietenkään. Jumala on luoja, hän tietää kaiken. Miksi hän aloittaa kysymyksellä tässä? Mä uskon, että yksi syy tässä, miksi hän aloittaa, niin hän armossaan, pitkämielisyydessään, hän antaa tässäkin mahdollisuuden ihan vain kysymyksellä. Hän aloittaa keskustelun. Hän ei ota heti asiakseen edes syntiin lankeen, mutta hän kysyy, että missä oot? Missä oot? Aatamilla on siis mahdollisuus nytten osana hänen vastausta, että niin, Jumala, joo, ja nyt tajutaan, että niin, olipa typerää yrittää olla piilossa. Täältä, joo, Jumala. Täällä mä oon ja mä oon tehnyt syntiä. Me tehtiin just mitä sä sanoit, että ei tulisi tehdä, että otan täyden vastuun teoistani ja edustan perhettäni vaimoja. Ja me niin kuin, että niin, pyritkin jollain tavalla tekemään parannusta, pyytää anteeksianto, tunnustaa tekonsa Jumalan edessä. Hän antaa Aatamille mahdollisuuden, että Aatami voi aloittaa keskustelun. Vähän niin kuin isä tilanteessa, että On lapset kotona ja isä nyt tietää, että on tapahtunut jotain, on mennyt rikki tai jotain. Ja sitten isä tietää ehkä just, mitä on tapahtunut. Ja sitten tulee, että niin mitäs tässä nyt on tapahtunut? Tai että mitä tänne nyt täältä kuuluu ääni? Näin. Niin hän antaa mahdollisuuden niille lapsille aloittaa ja kertoa ja tunnustaa, että no, näin tapahtui ja me tehtiin ja näin kertoa sen. Hän ei rupea heti, että kuka ton rikko, mitä tässä tapahtuu, vaan hän niin kuin auttaa tällaisen yleisellä kysymyksellä. Jumala kysyy, missä sinä olet? Hän antaa mahdollisuuden Aatamin tunnustaa syntinsä ja tehdä parannuksen. Hän ei tule tuomiossa ja tuhoa heitä, ja hän ei heti edes, mitä ihmettä te olette tehneet. Miksi te teit? Vaan hän aloittaa tällä kysymyksellä. Miten sitten Aatami vastaa. No nyt siis,
ajattelee, että nyt hän tietää, mitä hän on tehnyt, että nyt Aatami, että nyt niin kuin miehistäydyy, ota vastuu ja tunnusta. Mitä hän vastaa? Jae 10. Mies vastasi, minä kuulin sinun äänesi puutarhassa ja pelkäsin, sillä minä olen alasti, siksi piilouduin. Eli hän kuuli, hän tunnusti, hän tiesi, että Jumala on tulossa, hän tiesi tämän, kuuli. Mutta nyt hän pelkäsi. Ja hän sanoi, että hän pelkäsi, sillä minä olen alasti. Mutta mieti tätä, siis Aatami on ollut alasti koko ajan. Miksi hän ei ikinä ennen pelännyt? Aatami on ollut alasti siitä asti, kun hänet luotiin, ja Eeva myös. Eikä he ennen ole pelänneet. Siltä hän sanoi, että minä pelkäsin, sillä minä olen alasti. Eli alastomuudessa ei ole mitään muuttunut, mutta mikä on muuttunut on se, että he ovat tehneet syntiä, he ovat kapinoineet luojansa kohtaan, he ovat tapahtuneet syntiin lankeamus. Ja nyt tietoisuus siitä, että tämä synnin häpeä saa heidät häpeämään sitä, että se avoimuus ja se puhtaus, synnittömyys, niin se on hävinnyt. Ja siksi he laittoi tietysti niitä viikunalehtiä ensin näin ja yrittää peittää itsensä. Sitten yrittää olla piilossa puiden seassa. Ja nyt se pelko, he pelkää, koska he ovat alasti. Alastomuus itsessä ei se syy, mutta nyt synnin tähden alastomuudesta tulee se häpeällinen asia. Häpeällinen asia. Synti saa aikaa häpeää ja pelkoa. Ihan sitä ensimmäistä astia vielä tänäkin. Siksi piilouduin. Huomaa, mikä puuttuu taas Aatamin vastauksesta tästä. Tässä ei ole mitään tunnustusta, synnin tunnustusta tai sitä, että mitä he ovat tehneet. Ja hän vaan niin kuin tosiaan jopa, niin kuin että pelkäsin, sillä minä olen alasti, niin no sinä olet ollut alasti koko ajan. Ei se ole syy, miksi sinä pelkäsit. Eli tämä on niin kuin puoltotuus siinäkin. Siksi piilouduin. Hän ei siis tunnusta, hän ei ota vastuuta. Miten Jumala jatkaa? Jae 11. Jumala sanoi, Herra sanoi, kuka sinulle kertoi, että olet alasti? Oletko syönyt siitä puusta, josta minä kielsin sinua syömästä? Nyt kun luetaan tästä, niin nyt siis Aatami, sä oot tietoisesti tehnyt syntiä, Eeva petettiin, sinä tietoisesti teit syntiä, söit siitä puusta, vaikka tietysti Jumala oli sanonut, että ei. Ja epätoivoisesti laitat viikunapuulehtiä, olette piilossa. Ja nyt Jumala on tullut ja hän puhuu ja olette nyt siellä. Ja Jumala on kysynyt kysymyksen ja ensimmäinen kysymys, mahdollisuus tunnustaa. Mokasit, että siinä et ottanut mitään vastuuta. Ja nyt Jumala kysyy jopa tämmöisen selkeän kysymyksen. Sitäkin Jumala tietää, mitä on tapahtunut. Totta kai hän tietää. Ja hän antaa taas vähän niin kuin kysymyksen muodossa hänet. Niin, että kuka nyt, että Aatami, kerro nyt. On mahdollisuus kertoa, mitä tässä nyt oikein tapahtunut. Oletko syönyt siitä puusta, josta minä kielsin sinua syömästä? Ja tässä tietysti tämä muistutus, joka tulisi olla niin kuin, vähän niin kuin miekka sydämeen siinä mielessä, siis hengellisesti puhuttuna siitä, että niin kuin synnin tuntuu, että niin, Jumala, sinä kielsit syömästä ja minä olen tietoisesti nyt syönyt tästä puusta. Niin totta kai nyt, Aatami, nyt, että hän tekee, hän tunnustaa syntinsä, ottaa vastuun. Ei tässä niin kuin mitään järkeä yrittää jotenkin niin kuin tästä tilanteesta pakoa. Ei tästä ole mitään, vaan Jumala tietää kaikki. Tunnusta syntisi Jumalallesi. Ota vastuu. Mitä mies vastaa, jae 12? Mies vastasi, vaimo. Vaimo. Tämä on niin klassinen, tämä on jopa niin kuin naurettava, mutta tämä on totta ja todellista. Ja se on naurettava vielä tänä päivänä, kun me toimitaan vastaavalla tavalla. Mitä Aatami tässä tekee? Hän tekee sen, mikä tulee niin luonnostaan meille kaikilla, miehinä ja naisina, ja erityisesti kanssa sitten miehinä. Hän tietää, kuka on vastuussa. Hänellä on vastuu ja hän on tehnyt väärin, mutta se on vähän niin kuin, että se on ton vika. Se on ton vika. Mun lapset tekee tätä aika usein.
Mutta se ei ole vaan lapset. Me aikuiset tehdään tätä vähän vaan niin kuin nokkelammin ja sivistyneemmin. Tuo mun pojat usein, se oli, veli teki, hän teki, hän aloitti. Hän teki. Ja se on sen vika. Ja ehkä aloittikin ehkä näin, mutta kuitenkin sinulla on se vastuu, mikä sinulla on. Mutta aina se on vähän niin kuin, ja meillä on taipumus sitten missä tahansa, niin selitellä jollain tavalla, että no se syy, miksi mä tein, niin se oli, että koska ne teki näin, niin siksi mä tein, ja tällä tavalla mä oikeutan mun tekoni. Ja jopa ihan sitten avioliitossa vielä tähänkin päivään sitten, niin helposti sitten mieskin voi, että no se on, niin vaimo teki jotain, se on sen vika. Jotain tapahtui. No miksi et sä sitä tehnyt? Miksi et? Mut sitten, no itse asiassa tämähän oli mun vika. Ja minulla on vastuu. Hän aloittaa siis sillä, tai tässä ei vaan aloita, vaan jatkaa. Ja ei ota vastuuta, ei tunnusta suoraan syntinä, vaan sanoo, että vaimo. Ja menee vielä huonommaksi tämä tilanne. Huomaa, mitä Aatami nyt sen. Ei vaan se, että vaimo ja vähän niin kuin, että siitä tämä nyt lähti, vaan jonka annoit, jonka sinä annoit. Kuka antoi hänelle tämän vaimon? Jumala antoi hänelle tämän vaimon. Niin tässä on vähän niin kuin epäsuorasti, että vaimo, joka muuten tuli sulta, Jumala, sinä annoit ja tämän vaimon, hän antoi minulle ja minä söin. Ja eli se on vähän niin kuin hänen vastuu, mutta loppujen lopuksi jopa, että se on Jumalan vastuu, joka on antanut sen vaimon. Jumalan vika, vähän niin kuin näin epäsuorasti sanottuna. Se on Jumala sinä, joka aiheutit nämä asiat minun elämässäni, että minä tein tätä syntiä. Se on sitä, että ne muut ihmiset kohteli mua kaltoin. Joku teki mulle sitä tai mulle ei tapahtunut sitä, niin siksi mä tein näin. Siksi mä tein näin. Minun syntini on oikeutettua omissa silmissäni. Tätä me tehdään vielä tänä päivänä. Eri tavalla pyritetään oikeuttamaan tekomme ja emme ota sitä vastuuta, emme tunnusta syntiämme Jumalalle. Kuinka typerää, kuinka epätoivoista se on. Helppo nähdä tässä. Katsoa, miten Aatami toimii. Se totuus on, että me usein toimimme juuri samalla tavalla, jopa vielä pahemmin. Ja jos me olisimme olleet Aatamin kengissä, me olisimme mokanneet yhtä pahasti, ehkä vielä pahemmin. Vaimo, jonka annoit olemaan kanssani, hän antoi minulle siitä puusta, ja minun ja minä söin. Aatami ei. Ota tässä suoraa vastuuta. Aatami ei ota tässä suoraa vastuuta. Ja niin kuin maininnut aikaisemmin sanoisin, että tässä on erityisellä tasolla myös sitten se miehille se sovellutus tästä ja miten me näemme. Niin erityisellä tavalla, totta kai jokainen ihminen, naisetkin ottaa vastuu omasta elämästään näin, mutta miehet perheen päänä, johtajina näin, niin siinä on erityisellä tavalla se, että okei, että mulla on vastuu, mulla on vastuu. Ja usein tietysti oli se synti tai muuta, että joo, hän teki väärin, hän teki, joo, muuten ehkä muut teki mua väärin ja näin. Mutta loppujen lopuksi minulla on vastuu ja otan vastuun ja anteeksi, että tein. Ja tunnusta syntisi Jumalalle tai tunnusta syntisi jollekin toiselle ihmiselle, jos täytyy siinä tilanteessa. Ottaa vastuu, kantaa se vastuu, eikä vaan sivuttaa tai yrittää, että no se on sen vika. Tai se on sinun vika, Jumala. Ottaa vastuu, tunnustaa syntinsä Jumalalle. Ja luottaa Jumalaan ja Jumalan pelastajaan. Tullaan siihen kohta tähän naisen siemeneen, joka polkee käärmeenpään rikki Jeesuksen Kristuksen. Luottaa häneen, joka on tullut lunastamaan meidät synneistämme. Ja myös tästä pelkuruudesta ja vastuuttomuudesta ja kaikesta siitä, mitä syntiä teemme Jumalaa vastaan. No, Jumala etenee tässä. Tosiaan, mies on vastuussa, häneltä kysytään ensin. Hän osoittaa naistaan, että vaimo, jonka sinä annoit olemaan kanssa, hän antoi siitä puusta ja minä söin.
Silloin Herra Jumala sanoi naiselle, mitä oletkaan tehnyt. Nainen vastasi, käärme petti minut ja minä söin. Eeva siis jatkaa vähän niin kuin samaa silleen, että se on toi. Jos ajattelee vähän niin kuin listassa, niin Aatami ensin, että se on tuon vika, ja sitten Eeva siinä, ja Eeva, että no, se on tuon vika, ja hän petti mua, ja sitten tota itse käärme. Mutta ainakin siinä mielessä, jos ajatellaan, niin ainakin Eeva on silleen enemmän vähän niin kuin totuudenmukainen, ja jossain määrin vähän niin kuin, että ainakaan hän ei keksi mitään niin kuin suurempaa tällaista niin kuin vastuun sivuuttamista tai muuta, tai jotenkin, että no, se mies, jonka sinä annoit minulle perheen pääksi, niin hän ei ollut korjaamassa tilanteesta tai hän söi heti perään ja ei se ollut ilmeisesti hänellekään vakava asia tai jotain tähän tyyliin, mitä nyt olisi voinut. Ja hän sanoi, että käärme petti hänet ja käärme petti hänet, näin tapahtui. Hän tuli petetyksi tässä. Käärme valehteli ja hän uskoi käärmeen valheen ja söi. Ja minä söin. Käärme petti. Käärme on valehtelija. Hän on valehtelija alusta asti. Ja ennen kuin tuossa jatketaan tästä, niin haluan lukea Uudesta testamentista yhden kohdan. Johannes 8, Johanneksen evankeliumin luku 8, jae 44. Tämä olisi ehkä ollut hyvä lukea viime saarnassa enemmän siihen liittyen saatanan strategiaa ja siihen tota valheeseen ja muuhun, mutta unohdin silloin tämän lukea. Mutta hyvä muistutuksena tässä, kuinka Jeesus, kun hän viittaa saatanaan paholaiseen, niin mitä hän sanoo. Eli Johannes luku 8, jae 44. Te olette isästä paholaisesta. Ja isänne himoja te tahdotte noudattaa. Hän on ollut murhaaja alusta asti. Eikä hän pysy totuudessa, koska hänessä ei ole totuutta. Kun hän valehtelee, hän puhuu omiaan, sillä hän on valehtelija ja valheen isä. Mutta koska minä puhun totta, te ette usko minua. Kuka teistä voi osoittaa minut syylliseksi syntiin? Jos minä puhun totta, miksi ette usko minua? Se, joka on Jumalasta, kuulee Jumalan sanat. Te ette kuule, koska ette ole Jumalasta. Huomaa tosiaan tässä, Jeesus hän puhuu paholaisesta ja hän veitää tähän näihin juutalaisiin johtajiin ja siihen, kuinka he olivat niin ylpeitä, että Abrahamin lapsia ja muuta. Ja Jeesus sanoi, että te olette isänne paholaiset, te olette saatanan lapsia. Ja te teette, ja se näkyy siinä, että te teette sitä samaa, mitä hän on alusta asti. Ja se yksi asia siitä on se murhaus ja kuolema ja näin. Mutta sitten erityisesti tämä vale. Hän on valehtelija valheen isä. Hän on se ensimmäinen valehtelija. Alusta asti hän on se, joka valehteli kavalasti Eevalle ja Eeva uskoi. Ja siitä lähtien kaikki, jotka seuraavat häntä, niin samalla tavalla toimivat ja valehtelevat ja vääryyttä uskovat. Kun taas Jeesus itse on tie, totuus ja elämä. Hän puhuu totta, mutta he eivät usko häntä. Valheen isä. Jumala jatkaa nyt tässä, okei. Sitten hän jäi 14. Hän on nyt puhunut Aatamille. Aatami sanoi, että vaimo. Sitten vaimo sanoi, että käärme. Ja nyt jäi 14. Herra Jumala sanoi käärmeelle. Hän ei kysy kysymystä tästä, hän vaan sanoo. Hän julistaa tämän kirouksen ja lupauksen. Hän sanoi, koska tämän teit, sinä olet kirottu kaikkien karjaeläinten ja villieläinten joukossa. Vatsallasi sinun on kuljettava ja tomua syötävä koko elin aikasi. Minä panen vihollisuuden sinun ja naisen välille ja sinun siemenesi ja hänen siemenensä välille. Hän on murskaava sinun pääsi ja sinä haavoitat häntä kantapäähän.
nyt Jumala puhuu tälle käärmeelle. Ja koska mitä hän on tehnyt, tämä petos, tämä valhe, niin tämä käärme saa erityisen kirouksen. Erityisen kirouksen. Koko luomakunta on kirouksen alla Aatamin synnin tähden. Esimerkiksi roomalaiskirje luku 8 ja jakeesta 18 eteenpäin sitä, että koko luomakunta on niin kuin tämän kirouksen alla ja odottaa sitä lunastuksen päivää. Ja siinä mielessä kaikki on kirottu. Mutta tämä erityisellä tavalla hän on kirottu. Tämä käärme. Ja tässä on se mielenkiintoinen nyt, että minkälainen tämä oli tämä olento. Me tiedämme tosiaan, ja uustestamentti opettaja ja raamattu kokonaisuus, me tiedämme, että tämä saatana, tämä henkiolento tämän käärmeen muodossa. Mutta myös tässä on ylipainotus kans ihan tähän fyysiseen olentoon myös. Niin miltä se näytti? Miltä se näytti? Meillä ei tietysti se kuvia ei täysin dogmaattisesti, mutta niin kuin mainitsin viime kerralla ja mainitsinko joskus silloin, kun oli se saarna dinosaurukset Raamatussa, jos muistan oikein, niin mainitsin ehkä siinäkin vähän tähän liittyen. Mutta itse uskon, että tämä käärme ei ollut vain joku pieni kyykäärme siinä tässä tilanteessa, vaan luultavasti paljon isompi. Mahdollisesti jopa, että ei siinä suoraan sanota, että hän on siinä puussa itsessään, mahdollisesti jopa seisoi sen puun vieressä siinä ja on, sanoisin, että raamatullisesti parempi kuvitella, että vähän siihen tyyliin, kun me ajatellaan, miten nyt lohikäärmeitä on usein piirretty tai kuvastettu tai tietynlaisia dinosaurusolentoja, jotain siihen tyyliin enemmän. Eli tämmöinen suuri majesteettinen olento, vaikka nyt en ihan varmuudella voi, mutta sen, minkä varmuudella voi tietää, että jotain muuttui tässä olennossa fyysisesti. Huomaa tosiaan, mitä Jumala sanoo, osa tätä kirousta, että nyt vatsallasi sinun on kuljettava. Eli ennen tätä tämä käärme ei ilmeisesti kulkenut vatsallaan, niin kuin nyt käärmeet liukertelee. Jotain muuttui fyysisesti tässä olennossa. Eli jollain tavalla ilmeisesti hänellä oli jalat, niin kuin käveli tietyllä tavalla, mahdollisesti jopa siivet, mutta erityisesti varmaan jalat. Ja nyt tämän kirouksen, siinä muuttuu jotain ja nyt hänet niin kuin alennetaan eteen. Tietyllä tavalla hän oli luultavasti jo aika näyttävä olento sitä ennen ja nyt hänet niin kuin nöyryytetään ihan niin kuin tälleen fyysisessä muodossa ja hän muuttuu. Ja tämän seurauksena nyt, ja uskon, että tästä niin kuin meillä on kaikennäköisiä tietysti käärmeitä ja näin, on tämän seurausta. Ja Raamattu puhuu paljon käärmeistä läpi Vanhan testamentin ja Uuden testamentin. Ja uskon, että käärmeet on kanssa Jumalan luomia ja siinä mielessä itsessään, ei sitä, että saatana on joka käärmeessä, mutta käärmeet on tietyllä tavalla semmoinen symboli ja jatkuva muistutus tästä syntiin lankeamuksesta ja siitä, kuinka saatana on tämä valehtelija. Ja käärme on tietysti syystäkin ihan pelätty eläin monella tavalla, että se tulee hiljaa pienistäkin paikoista ja pienikin käärme voi tappaa vaikka ison norsun, jos on tarpeeksi paljon myrkkyä ja että se hyvin kuvastaa sitä suunsa avaamisella ja syömisellä, näin puremisella, kuinka hän voi tappaa ihmisen helposti ja isoja eläimiäkin ja näin. Niin tästä tulee nyt kuva ja muistutus paholaisesta ja näin. Ja itse uskon sitten, että nämä dinosaurukset, joita uskon, että on ollut ja näin, ja jopa sitten nämä eri lohikäärmen legendat niin alun perin, että ne oli tosiaan tämmöisiä dinosaurusolentoja, enemmän sen tyylisiä, mitä tämä käärme oli ennen, niin ne on muistutuksia tietynlaisella siitä majesteettisuudesta, siitä muusta, mikä oli ennen sitä kirousta. Ja sitten nämä kaikki pienet käärmeet on muistutusta siitä, kuinka tämä olento alennettiin. Ja Raamattu tosiaan, niin kuin sanoin, niin käärme, siitä tulee sellainen termi, jota paljon käytetään läpi Raamatun. Ja haluan tässä muutaman kohdan ihan Uudesta testamentista vaan muistutuksena meille Matteuksen evankeliumissa luku 3, jae 7. Johannes Kastaja, joka tulee valmistamaan Messiasta, kun tämä luvattu käärmeen pään murskaaja, johon tullaan ihan kohta tuossa
toinen osa tätä, mitä Jumala sanoo tälle käärmeelle. Jeesus Kristus, se luvattu pelastaja. Johannes Kastaja tulee valmistamaan tietä hänen edessään. Mutta mitä on yksi mielenkiintoinen asia, mitä Johannes Kastaja sanoo tässä? Matteus luku 3, jae 7. Mutta nähdessään monien fariseusten ja saddekeusten tulevan kasteelle, Johannes sanoi heille. Eli tämmöiset israelilaiset, juutalaiset johtajat tulee nyt, kun hän kastaa ihmisiä parannukseen, niin he tulee ja hän näkee ne ja hän tietää, mitä Johannes sanoo heille. Hän sanoo, te kyykäärmeiden sikiöt, kuka on neuvonut teitä pakenemaan tulevaa vihaa? Tehkää hedelmää, jossa kääntymyksenne näkyy. Aikamoinen saarnaaja Johannes Kastaja. Johannes, kuinka moni uskaltaisi sanoa jos jotain tuohon tyyliin? Monessa seurakunnissa jopa pastorit ensin uskalla puhua synnistä yleensäkään ja sitten puhumattakaan sitten, että suoraan kasvoihin jotain toista johtajaa. Sä oot kyykäärmeen sikiä. Mitä tarkoittaa, kun Johannes sanoo, onko se vaan, että jotenkin, niin kuin, että no ihmisillä on tiettyjä sanoja, että haluaa, että no, sä oot niin huono siinä ja siinä ja joku tämmöinen jotain kirosanoja tai jotain tämmöistä vähän niin kuin lapsellista toimintaa. Onko se vaan, että Johannes tällä jotain niin kuin lapsellista tällaista termejä heittää ja yrittää niin kuin alentaa heitä? Kyllä hän pilkkaa heitä, mutta hän pilkkaa heitä syystään. Mutta tämä ei ole vaan tyhjää pilkkaa, vaan hän myös tässä, te seuraatte sitä vanhaa käärmettä. Te seuraatte sitä vanhaa käärmettä, eli saatanaa, eli paholaista. Ja siinä mielessä te olette käärmeen siementä, eli käärmeen sikiöitä. Ja hän puhuu, te olette kyykäärme. Te sanotte olevanne Abrahamin lapsia, te sanotte olevanne tosi Israel tai jotain näin, mutta te olette kyykäärmeen sikiöitä. Kuka on neuvonut teitä pakenemaan tulevaa vihaa? Kääntykää ensin, tehkää parannus. Hän tiesi, että he eivät olleet tehneet todellista parannusta ja siksi hän ei suostu kastamaan heitä. Mutta hän tosiaan käyttää tätä terminologiaa. Onko Johannes Kastaja ainut? Mennään eteenpäin Matteuksen evankeliumissa muutama luku. Matteuksen evankeliumin luku 12, jae 34. Jeesus. Eli hän, jota Johannes Kastaja tuli valmistamaan, että nyt se Messias, tämä on se luvattu. Niin mitä hän sanoo? Hän sanoo tässä Matteus 12, jae 33, tehkää puu hyväksi, niin sen hedelmästäkin tulee hyvä, ja tehkää puu huonoksi, niin sen hedelmästäkin tulee huono. Hedelmästä puu tunnetaan. Eli sama vähän niin kuin mitä Johannes sanoi, tehkää, kantakaa hedelmiä, parannuksen hedelmää, jotta teissä ei näy sitä oikeaa hedelmää, niin te ette ole tehnyt parannusta. Mitä Jeesus, hän puhuu tästä samasta hedelmän kantamista ja muusta, ja sitten Jeesus sanoo, te kyykäärmeiden sikiöt, kuinka te voisitte puhua hyvää, kun itse olette pahoja, sydämen kyllyydestään suu puhuu. Jeesuskin on aikamoinen saarnaaja, ei kovin poliittisesti korrekti. Usein jopa kristityt väärin ja typerästi olettaa jotenkin, että Jeesus oli vain joku pitkähiuksinen hippi, joka vaan puhui jostain niin kuin, rauhaa ja ei ikinä niin kuin mitään ja tälleen. Ei ikinä kohdannut ketään tai sanonut vahvasti. Se on tietysti väärin. Jeesus puhui todellisesta rauhasta kyllä ja oli totuus itse ja täysi totinen rakkaus, täydellinen rakkaus ja kärsivällisyys ja kaikki. Mutta huomaa tässäkin, te kyykäärmeiden sikiöt. Te olette käärmeen siementä. Te olette pahaa, te edustatte, te seuraatte häntä. Ja se näkyy teidän teoissanne ja sydämen kyllyydestä suu puhuu. Se tulee ulos teistä. Tätä Jeesus tässä sanoo. Katsotaan vielä yksi kohta Matteuksen evankeliumin tästä lopusta. Luku 23, eli Matteus 23, jae 33.
Matteus 23 ja 33. Tässäkin taas Jeesus on saarnannut, hän on sanonut, että te olette sokeita taluttajia. Hän on sanonut, että te olette tyhmät ja sokeat. Ja hän voi teitä, kirjanoppineet ja fariseukset, tekopyhiä. Miten sitten tässä jakeessa 33, Matteus 23, hän sanoo, te käärmeet. Tässä hän sanoi jopa suoraan, että ei vain jopa kykärmeen sikiä tai käärmeen sikiä. Hän sanoi, että te olette käärmeitä, itse sanotte käärmeitä. Ja sitten hän sanoi heti perään, te kykärmeiden sikiä. Kuinka te voisitte päästä helvetin tuomiota pakoon? Hän julistaa tuomiota ja todella vahvoja sanoja näitä hengellisiä johtajia vastaan, näitä sokeiden taluttajia, näitä valehtelijoita, näitä tekopyhiä. Ja hän kutsuu heitä käärmeiksi, hän kutsuu heitä kyykäärmeiden sikiöiksi. Ja tämä ei ole vaan tyhjää, tämmöistä niin kuin jotain ladattuja termejä, niin kuin vaan että vähän niin kuin kirosanoja, ei todellakaan. Vaan hän, se viittaus on siihen alkuperäiseen käärmeeseen, siihen vanhaan käärmeeseen, joka on valheiden isä. Ja te olette kuin hän, te seuraatte hänen jalanjäljissä, te olette hänen siementä. Eli nämä fyysiset käärmeet on muistutuksena siitä, ja sitten samaan aikaan se ei ole vain se, että ne käärmeet, vaan ne ihmiset on niitä käärmeitä, koska ne seuraavat tässä saatanan valheessa ja Jumalan kapinassa. No, palataan takaisin tuohon ensimmäisen Mooseksen kirjaan, luku 3 ja sitten jae 15. Hän on antanut tämän kirouksen ja se käärmeen muoto muuttuu ja on muistutus meille siitä vielä tähän päivään. Ja sitten jae 15, Jumala antaa tämän lupauksen. Minä panen vihollisuuden sinun ja naisen välille ja sinun siemenesi ja hänen siemenensä välille. Hän on murskaava sinun pääsi ja sinä haavoitat häntä kantapään. Jumala puhuu tässä käärmeelle ja hänelle tämä on niin kuin suoraan annettu. Mutta te ei ole tietysti vaan sitä, että ainoastaan käärmeen täytyy. No ensinnäkin Aadami tietysti kuuli tämän, tiesi tämän ja sitten se on meille Raamatussa. Eli se on vaikka se hänelle puhuu, niin tämän sen, mitä hän puhuu käärmeelle, niin on erityisen tärkeää meille tiedostaa ja ymmärtää, mitä tässä nyt tapahtuu. Eli se on tuomion julistus käärmeelle, käärmeelle huono uutinen, mutta meille hyvä uutinen. Aatamin jälkeläisille hyvä uutinen. Ja tämä on, niin kuin on usein kutsuttu, ensimmäiseksi evankeliumiksi, tai protoevangelion, niin ensimmäinen se evankeli, mitä sillä tarkoitetaan? No sillä, että tämä on se ensimmäinen lupaus. Ja sitä mä tarkoitin, tästä alkaa, jos nyt sanotaan, joulun odotus. Tästä alkaa. Heti syntien lankeamuksen jälkeen. Miten ihmeestä tästä alkaa joulun odotus? No se alkaa siitä, että tästä alkaa tämän luvatun Messiaan odotus. Ei tiedetä vielä paljon. Ei tiedetä vielä paljon, mutta tiedetään tiettyjä asioita. Tiedetään, että nyt käärmeen välillä ja naisen välillä tulee olemaan vihollisuus, tulee olemaan konfliktia, tulee olemaan sotaa niin sanotusti. Se tietysti näkyy jopa ihan käytännön tasolla muistutuksena tosiaan, että jos käärme puree ihmistä ja ihminen kuolee ja tietyllä tavalla käärme on eläimenäkin semmoinen niin, vähän niin kuin usein niin kuin, ei aina ja pakko, mutta vähän niin kuin vihollinen, harva haluaa käärmettä olevan niin kuin pihassaan, varsinkin se lapsia tai muuta, että kun se voi tappaa. Siinä on konkreettisesti se muistutus, mutta tässä on kyse sitten enemmän sitä hengellisestä aspektista. Käärmeen siemenen, hänen seuraajien, hänen jälkeläisten välillä ja naisen jälkeläisten välillä tulee olemaan niin kuin jatkuva tämmöinen kamppailu. Ja sitä on, ja jos vähän niin kuin yksinkertaisesti kiteetään niin jossain meidän kanssa niin hyvän ja pahan välillä ja Jumalan omat ja saatanan omat ja tämä konflikti, kyllä, vielä tänäkin päivänä. Mutta erityisellä tavalla sitten, että on yksi, joka on tuleva, huomaa,
Hän on murskaava sinun pääsi ja sinä haavoitat häntä kantapäähän. Ja tämä tietysti ihan käytännön tasolla kanssa, että okei, käärme voi purra ihmistä ja ihminen voi tosiaan kuolla siihen, riippuu mikä käärme ja näin. Mutta sitten ihminen voi, jos oikein hyvinkin, niin murskata ja jos oikein sattuu ja hyvin, niin voi sillä jopa astumisella murskata käärmeen pään ja tappaa sen käärmeen siihen. En todella suosittele, en ole itsellä tehnyt, mutta siis se idea, että ihminen seisomalla käärmeen pään voi murskata sen ja käärme voi purra häntä kantapäähän. Tämä on muistus siinä konkreettisesti, mutta hengellisesti mitä tämä tarkoittaa? Saatanasta ja sitten naisen siemenestä. Niin tässä on siis lupaus. Tämä on se lupaus, että vielä ei tiedetä paljon mitään yksityiskohtia, mutta se tiedetään. Ja se on tässä nyt se ensimmäinen lupaus, että on tuleva naisen siemen, eli naisen jälkeläinen on tuleva, joka on jonain päivänä polkeva tämän saatanan pään rikki. Eli ei vaan se, että tapahtuu, että ihmiset tappaa käärmeitä, vaan että tämä hengellinen, se valehteli, joka on puhunut ja eksyttänyt, hänet tullaan murskaamaan tämän naisen siemenen toimesta. Nyt alkaa se odotus. Silloin alkoi se odotus. Sen täytyy olla naisen siemen ja hän tulee murskaamaan. Ja tässä on tässä kanssa juuri se, että tässä on vähän eri näkemyksiä, että miten nämä käännetään, murskaavat tai haavoitat. Hebrean kielessä näyttäisi olevan jopa, että se on se sama sana, että sinä murskaat ja murskaat kummassakin, tai sitten Septuagintsa kreikan kielisessä käännöksessä on ilmeisesti vähän eri sanat tähän. Oli mitä oli, mutta vaikka se on se ihan sama sana, niin se ajatus on siinä, että jos minä teen saman asian, jos, niin kuin ajatellaan, jos mun kantapää murskataan, minä silti voin elää. Mun elämä, niin kuin mä kärsin, mutta mä voin silti elää. Mutta jos mun päälle tehdään sama, mitä mun kantapäälle tehdään, mä en elä. Se lopettaa minut. Se pää on se tärkeämpi. Eli kantapään murskaaminen, haavoittaminen saa aikaan todella, ei ole mikään kiva asia, ei todellakaan, mutta pään polkeminen lopettaa sen kokonaan. Niin me tiedetään, että on naisen siemen, joka tulee tekemään tämän, ja sitten me tiedetään, että se naisen siemen, joka tulee tekemään tämän, niin hän tulee samalla aikaa olemaan haavoitettu. Hän tulee olemaan haavoitettu Herra. Hän tulee kärsimään ja silti hän tulee olemaan kuningas. Se on helpompi meidän tietysti tässä nähdä, kun me tiedetään nyt koko ajan. Niin totta kai, Jeesus. Jeesuksen ristin kuolema ja hän niin kuningasta kuningas. Mutta tässä se on alusta asti ne niin kuin siemenet sille, se alkulupaus. Niin tiedetään, että miten tämä sitten käytännössä näkyy ja miten se tulee toteutumaan, sitä ei vielä tiedetä, mutta tiedetään, että on tuleva, hän tulee vaan naisen siemen, hän tulee murskaava käärmeen pään ja samaan aikaan häntä tullaan haavoittamaan kantapään. Hän tulee olemaan haavoitettu Herra, hän tulee olemaan kärsivä kuningas. Jouluna erityisesti tietysti me kanssa, kun me juhlimme sitä, että Jeesus Kristus on syntynyt, 2000 vuotta sitten se odotus on loppu. Nyt me odotamme hänen toista tulemasta, hänen toista adventtia. Hän on tullut. Miten Jeesus syntyi? Hän oli Aadamin jälkeläinen, hän oli naisen siemen. Ja huomaa tässäkin, se painottaa, että se on naisen siemen. Tässä ei niin paljon se, että se on, niin kuin, siis sanotaan naisen siemen, ei miehen siemen. Vaikuttaisi jopa siltä, että tässäkin on tietyllä tavalla pilkahdus siitä sitten, että myöhemmin, miten Jeesus syntyi. Hän syntyi neitsyestä. Hän syntyi neitsyestä. Neitsyestä syntyminen. Hän on naisen siemen. Hän on ihmisen poika.
tosiaan oletteko miettinyt sitä, että Jeesus, hänen, Jeesuksen oma niin kuin lempitermi kuvaillessaan itseään, tämä lempititteli Uudessa testamentissa, niin hän sanoi ihmisen poika, ihmisen poika. Ja se, siinä liittyy vahvasti Danielin kirjaan ja tiettyihin näihin profetioihin. Mutta usko, että se menee vielä pidemmälle sinne asti. Kuka hän on? No hän on se luvattu naisen siemen, hän on se ihmisen poika, se luvattu siinä alussa. Hän ei ole vaan kuka tahansa naisen siemen, vaan hän on se naisen siemen, niin kuin englanniksi the, niin kuin se luvattu. Hän on se ihmisen poika. Hän on se, joka on tullut. Hän on se luvattu. Hän on se Messias. Hän on se haavoitettu Herra, kärsivä kuningas, kuningasten kuningas, joka on nyt tullut. Ja ristin kuolemallaan hän on saatanan voittanut. Ja hän antaa vielä saatanan tehdä. Saatanaa ei ole vielä tuhottu. En usko, että saatana on sidottukaan. Ymmärrän, että minulla on rakkaita veljiä, jotka uskoo, että saatana on sidottu. Mutta en usko, että häntä on sidottu vielä tässä ajassa. Hänet sidotaan 1000-vuotisen valtakunnan aikana ja sitten lopuksi päästään vähän ja sitten hänet tuhotaan lopullisesti. Mutta Jeesus on ansainnut sen. Hän on tehnyt tämän pelastustyön ja hän on lopulta tekemään tämän lopullisesti ja tuhoavaan tämän lopullisesti. Jeesus Kristus on se luvattu. Roomalaiskirjeessä luku 16 jae 20. Katsotaan tästä. Tämä Roomalaiskirjeessä tosiaan 16 jae 20, niin Paavali, kun hän lopettelee tätä kirjettä, hän antaa heille tämmöisen rohkaisun ja muistutuksen. Hän sanoo, rauhan Jumala on pian murskaava saatanan teidän jalkojenne alle. Herramme Jeesuksen armo, olkoon teidän kanssanne. Paavali muistutti, että mitä tahansa tapahtuu, kuinka paljon vastoinkäymisiä tai muuta, tai uskonne tähden joudutte kärsimään, niin tulee päivä, kun rauhan Jumala on murskaava saatanan teidän jalkojenne alle. Lopullisesti. Tätä päivää me odotamme. Ja tästä päivästä asti, kun se ensimmäinen lupaus on sitä odotettu, kun Raamattu menee eteenpäin, niin sitten se lupaus, siinä Jumala antaa enemmän ja enemmän tietoa siitä. Tiedämme, että se on Abrahamin jälkeläinen. Sitä tietysti Noa, sitten Abrahamin, Iisakin, Jaakobin, Juudan sukukunnasta, Daavidin poika. Ja siksi Uusi testamentti aloittaa sille, esimerkiksi Matteuksen evankeliumin siitä, että kuinka Jeesus on Abrahamin poika, Daavidin poika ja Juudan sukukunnasta ja näin. Seuraavilla kerralla tullaan katsomaan 3. luvun Mooseksen kirjan 3. luvun sitä loppua. Mutta haluan sen lyhyesti vaan tuossa mainita, liittyen juuri tähän kanssa, tähän lupaukseen. Niin huomaa kans, he ovat nyt tässä synnin häpeässä. He ovat synnin häpeässä ja Jumala tulee antamaan näitä kirouksia, joita katsomme tulevilla kerroilla miehelle ja naiselle. Mutta sen jälkeen, mitä Jumala tekee, jakeessa 21, Herra Jumala teki Aadamille ja hänen vaimolleen nahkaiset vaatteet ja puki heidät niihin. Nahkaiset vaatteet. Jumala tappaa ensimmäisen eläimen tai eläimet mahdollisesti. En liippu paljon, kun nahkaa siinä sitten käytettiin. Ei tiedetä tarkkaan, mikä eläin siinä ei mainita. Mutta Jumala tappaa eläimen ja voi hyvin olla, että se oli karitsa. Loppujen lopuksi tein niin. Tärkeä, mutta Jumala tappaa tämän eläimen ja siitä ottaa nahan ja pukee heidän, peittää heidän häpeänsä. Se häpeä, joka on heillä heidän syntinsä tähden, nyt peitetään tämän kuolleen eläimen nahalla. Joka sitten myöhemmin me tiedämme, Johannes Kastaja sanoi, katsokaa Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Tässä vaiheessa ei tiedetä niitä kaikkia, mutta se odotus alkoi. Eli nyt joulun aikana, ei sitä, että ei jokaisen kristin, ei tarvitse olla adventtikalenteria, pointti ei ole se, mutta jos sinulla on, ja jos pidät näitä perinteitä, jotka on mielestäni niissä on hyviä raamatullisia perusteita alusta asti,
niin erityisellä tavalla miettii, että se ei ole ainoastaan sitä perheen näkemisen odottamista tai hyvän ruuan tai lahjojen tai muuta, mutta erityisellä tavalla se tulisi muistuttaa meitä siitä pitkästä odottamisesta, Jeesuksen Kristuksen tulemisesta, joka oli monta tuhatta vuotta alusta asti, ja Jumala antoi enemmän ja enemmän tietoa, kuka hän on ja mistä hänet tulee tunnistamaan, kun hän tulee. Hän tuli ensimmäisen kerran, ja hän on tuleva toisen kerran vies, ja hänessä ainoastaan on pelastus. Hän on se luvattu Messias, joka polkee käärmeenpään rikki. Ainoastaan he, jotka kääntyvät häneen, voivat saada tämän synnin häpeän anteeksi ja pukeutua hänen vanhurskauteen, hänen verellään puhdistettaviksi. Rukoillaan yhdessä. Herra, me kiitämme siitä, että Jeesus Kristus on Herra. Niin helposti me otamme nämä asiat itsestään selvinä, Herra. Auta meitä muistamaan päivä päivältä ja hetki hetkeltä ja erityisellä tavalla nyt joulun aikana myös iloita siitä ja pysähtyä ja miettimään, kuinka mahtava asia, että sinä lupasit pelastajan. Me emme ansaitse pelastajaa. Me ansaitsemme ainoastaan sinun tuomiosi, iankaikkisen kadotuksen, helvetin. Niin kuin kuulimme tuossakin, mitä Jeesus ja Johannes Kastaja jopa viittasivat siihen tuomioon. Herra, me luonnostamme olemme niitä kyykäärmeen sikiöitä, jotka seuraamme saatanaa, tämän maailman hallitsija. Mutta kiitos, että uskosta Jeesukseen meillä on pelastus, anteeksianto, syntien sovitus. Hän on se luvattu Messias. Auta meitä iloitsemaan siitä, että hän on se valo, joka on tullut pimeyden keskelle. Hän on se luvattu Juudan jalopeura. Auta, että voisimme tavalla tai toisella olla myös muistutuksena muille ihmisille ympärillämme, että he voisivat löytää pelastuksen, että he voisivat tulla siitä epätoivoisesta häpeästä ja siitä, että he pyrkivät ja luulevat, että he voivat jollain tavalla peitellä syntiänsä tai että Jumala ei tiedä tai jopa sanovat, että Jumala ei ole. Että he voisivat tunnustaa syntisi sinulle ja luottaa siihen, joka on syntien sovittaja. Se uhri syntisten puolesta, Jeesus Kristus, joka tuli ensimmäisen kerran ja on tuleva vielä toisen kerran. Auta meitä siis olemaan evankeliumin valona ja ole meidän kanssamme. Auta meitä iloitsemaan siitä, mitä muistamme joulussa, että sinä olet tullut. Tätä me rukoilemme Jeesuksen nimessä. Amen. Amen.